No joo, terve taas. Tämän videon aiheena olisi nyt tuollaisen Husqvarna 339 XP:n huolto. Tuli sinne tosiaan hommattua tuollainen käytettynä toki. Tätä 339 nyt ei ole valmistettu enää pitkihin aikoihin, mutta tuli tosiaan hommattua tuollainen, kun tuli edullisesti vastaan, niin tuo vastaa vähän niinku stiilin MS200, että tuo on makaava sylinterinen 46-joonen. Tuollainen pikkunäppärä köykäänen. Oikein hyvä tuollaisessa rankahommassa. Pienemmän puun käsittelys, niin tuli tuollainen sitten hommattua. Mutta se olisi nyt tosiaan sitten tarkoitus huoltaa, että mulla olisi siihen tuossa varattuna uusi tuluppa ja uusi polttoaine suodatin. Sitten alkuperäinen Husqvarnan ilmansuoratin. Tuskinpä noita tarvikkeena saakaa. Ja sitten on vielä uusi Oregonin tuollainen joku uusi ekstra köykäinen laippa ja sitten siihen uusi ketju. Tuo mukana kyllä tuli tuo laippa ja ketju, mutta ne oli jo sen verran heikos hapes, että laitetaanhan siihen uuret, niin niillä ajaa sitten pitkän aikaa. Mutta aloitetaan nyt vaikka tuolla tulupan ja polttoainesuodattimen vaihdolla. Tuluppa tosiaan löytyy täältä takaa tämän kannen alta. Alkuviikossa tämän sahan toki jo puhuristin. Otin kaikki nämä kuoret tuon käynnistyskotelon kopan ja nuo kaikki täältä nämä posket auki ja puhuristin paineilmalla ja sitten vähän näytin tiskiharjaa ja niin sen vaiheen on jo tehnyt tosiaan ennemmin. Tämä tuluppa on tässä sahassa, täällä on vähän hankala paikassa. Se on näin syvällä. Noin. Sen näköinen on vanha tuluppa. Kyllä se nyt vielä olisi jonkun aikaa mennyt, mutta laitetaan nyt uusi, kun tavallaan tämä laitetaan, niin on sitten hyvässä työiskussa. Mä ajattelin sitten kokeilla sitä Piltemon puristuspainemittaria ja sitä sytytystesteriä tähän sahaan, mutta tehdään sitten niistä aivan oma videonsa, niin ei tule se tästä liika pitkää. Sitten olisi tuo polttoainesuodatin. Tuo tuosta ja sitten yritetään kalastaa täältä tämä suodatin. Pitäisiköhän tuo vanha ottaa tuohon jo valmiiksi, niin saa sen niin kuin lennosta vaihtaa, ettei tuo letku sitten tipu tuonne tankkiin. On jo vähän sen näköinen, jotta saa vaihtaa. Noin.
Kuinka lujaa tuo kuuluu siihen kamerahan, kun tuo koko aika seilaa tuo tarkennus siinä, niin se varmaan tulee vähän tuollaista ylimääräistä ääntä. Ääntä siihen kamerahan, mutta toivottavasti se ei ole kovin paljon häiretty. Sitten olisi tämä ilmansuorattimen vaihto. Se löytyy täältä. Ei sekään ole aivan hullumman näköinen oo, mutta vaihdetaan nyt sekin samalla. Siinä vain uusi tilalle. Noin. Nyt siinä on uusi ilmansuorat. Aika paljon oli kyllä purua ja kaiken musta moskaa täällä näiden koteloiden sisällä, mutta tosiaan niin kuin mainittiin, niin alkuviikosta jo sen homman tein, jotta puhdistin nuo kaikki paikat. Sitten laippa. No joo, nyt tuli sitten pieniä mutkia matkaan. Nimittäin sellaisia, kun olin laittamassa tuota teräketjua ja laippaa siihen kiinni, niin ihmettelin sitten, kun tämä ketjun kiristine ei ollenkaan toiminut. Se oli johonakin tuossa kohtaa ja se ei liikkunut. Tämä ruuvi kyllä liikkuu, mutta tämä oli sitten niin kuin hitsaantunut kiinni tämä hammas, vai mikähän tämä virallinen nimi nyt sitten onkaan. Niin syynä on sitten se, että kun tässä on tämä pultti, missä tulee tuo poskipala kiinni, niin mä en tiedä kuinka siihen kamerahan nyt näkyy. Niin se on sellainen pieni käyttäjävirhe tullut jollakin, joko edellisellä omistajalla tai siitä edellisellä, tiedä kuinka monella tämä saha on sitten ollut. Niin tämä on väännetty niin lujaa, että nuo jengakki on mennyt siitä aivan pilalle. Ja sitten se on samalla vääntänyt pohjalätkää, mikä tuolla on, että se on sitten päässyt murtamahan tuon murtunut läpi ja sitten tullut tuo kulma tänne kelekkaan, miinä tuo kiristin menee. Eli jos räjäytyskuvissa katsotahan, niin tuo pultti, niin sille on nyt lain oma paikka tuossa. Niin, se on päässyt siitä sitten pyörähtämään, niin sen takia tuo kettykiristinkään ei sitten liikkunut. Ja tässä on nyt kaksi vaihtoehtoa, kuinka sen tekee, mutta mä nyt kokeilen, jos sen saisi vähän niin kuin menemään vähän niin kuin oikotie onnehen. Elikkä jos tätä saisi vähän kangotettua tätä poskipalaa niin, että sen saisi tämän vanhan pultin täältä pois ja sitten laitettua uuden, koska nuo jengat on mennyt tosiaankin aika heikoksi, niin vaihtaa siihen uuden pultin. Jos ei sitten se saa kierrepakolla vielä tehtyä siihen
uudet jengat, mutta kumminkin sitten niin, että kokeilis kaksikomponenttiliimalla liimata tämän tuohon paikoollensa. Tai sitten jos ei sillä, niin se kemiallisella metallilla koittaa sen siihen saada paikoollensa. Koska jos tämän koko poskipalan tästä ottaa irti, niin sitten käytännössä pitää hajottaa koko saha, koska myös tuo kampio on tuossa poskessa kiinni. Niin silloin pitää tehdä aika paljon purkutöitä. Niin voisi nyt kokeilla, jos sen saisi sillä lailla tehtyä, että kun tätä vähän tästä kangottaa, niin saisi tuon pultin tuolta pois ja sitten uusi tilalle ja vähän liimaa perähän, niin jos se sillä tulisi kunto. Kun sitten pitäisi kaikki nuo stefakki varmaan uusia, jos sen hajottaa, kun niitä tuskin saa aiheena siitä irti. Että tällainen pieni vika, mutta vähän se on työläs. Mutta en mä nyt tätä operaatiota rupia videoimaan. Tässä on sen verran tätä askartelua, jotta katsotaan sitten valmis lopputulos vaikka siinä videossa, kun kokeillaan tuota puristuspainetestiä, testeriä ja sitä sytytystesteriä sitten tähän sahaan, niin katsotaan sitten samalla, jotta kuinka se onnistuu. Mutta näin tällä kertaa. Sitä ei koskaan tiedä, minkälaisen se saa, kun käytettynä ostaa. Mutta siihen pitää aina varautua, että niitä ongelmia sitten aina on. Joo, mutta mä nyt rupian tuota askartelemahan ja palatahan sitten taas seuraavien videoiden merkeissä. Se on moro.